pääsimme kokeilemaan tämmöistä kimppapyörää Japan hankkeeseen liittyen, ja sitten meidän talossa innostuttiin tosi paljon siitä. No oikeastaan se, että kaikki ei tarvitse omistaa, ja kuitenkin sitten tämä mahdollistaa monen perheen käytön. Välttämättä ei monikaan ole valmis ottaa tämmöistä isoa kustannuserää omalle perheelle. Eli tämä on tämmöinen tosiaankin laatikkopyörä, jossa on sähköavustus. Eli tässä saa lisättyä sitä avustusta oman haluun mukaan. Saa mentyä ilman sähköä tai sitten ylämäessä voi pistää avustuksen, jolloin se meno kevenee tosi paljon. Meillä on Google-kalenteri käytössä ja se on toiminut yllättävän hyvin. Periaatteessa meillä on ollut sääntönä niin, että ei yli vuorokauden mittaisia varauksia, mutta toisaalta, jos kukaan ei ole käyttämässä, niin voi ottaa vaikka sitten pariksi päiväksi ja lähteä vaikka vähän pidemmällekin reissulle. Mutta pääasiassa käyttö on ollut semmoista parin, kolmen, neljän tunnin ja parhaimmillaan tämä onkin ollut kolmella eri perheellä saman päivän aikana käytössä. Meillä on aika samantyyppistä porukkaa, aika paljon nuoria lapsiperheitä. Osassa perheitä on kyllä auto, mutta kenelläkään ei ole kakkosautoa. Niin luulen, että sekin aiheutti sitä, että tämä toimii vähän niin kuin kakkosautona. Ollaan kyllä käytetty aika paljon ja viime kesänä varsinkin ja syksyllä. Niin silloin kyllä pyöräiltiin poikien kanssa paljon ja pojat tykkäs kovasti siitä. Joo, tykkää vieläkin. Niin, edelleen kyllä. Tää käytiin kaupassa ja sitten käytiin ihan sellaisella pyöräretkillä käytiin pyöräilemässä ja päiväkotiin vietiin ja haettiin ja sellaista sekä hyötykäyttöä että huvikäyttöä. Ja koko perhe voi liikkua tässä niin kuin samalla, että kun on pieniä lapsia, jotka ei vielä osaa ajaa pyörällä, niin sitten ne menee tosi hyvin tässä lastipyörän edessä ja pysyy koko ajan semmoinen kontakti lapsiinkin, että pystyy sitten niin kuin keskustelemaan heidän kanssa. Että joo, no siis meillä on taloyhtiössä on tämmöinen Facebook tili sitten ja siellä sitten vaihdetaan tietoa ja kommunikoidaan muutenkin sitten. Ja meillä on tässä talossa hyvä tilanne siinä mielessä, että tässä asuu aika paljon perheitä, joilla on pieniä lapsia. Ja kaikki vähän niin kuin samassa elämänvaiheessa sitten ja se tietysti yhdistää meitä aika paljon. Ja tämä kimppapyörä, niin se sitten tämmöinen lisämauste tässä hommassa sitten, että on tällaista yhteistä touhua. Kun katsoo varauskirjaa, niin siellä ainakin näkyy, että pyörälle on paljon käyttöä ja on nähnyt ihmisiä tässä pyöräilevän, ketkä ei normaalisti niin paljon pyörillä liiku.